Tässä nähdään demoa siitä, että miten meidän tutkimuksen kanssa voi jutella niistä tuloksista ja miten sieltä voi löytää sellaisia erilaisia tulokulmia ja miten nämä datat korreloi keskenään, miten mä voin siitä korrelaatiosta tehdä johtopäätöksiä kohti strategian toteutumista ja tämän tyyppisiä asioita. Se on hyvin moninainen. Me käytetään täällä useampia erilaisia tekoälymalleja ja löydetään loppuun vielä johdattelevia kysymyksiä asiassa eteenpäin. Että se on hyvin tämmöinen, se ei pysähdy, se ei ole staattinen kokemus, vaan se on avartava ja tämmöinen dataa aidosti hyödyntävä ja tavoitteisiin pyrkivä toteutus. Ei ole tosiaankaan ainoa tekoälytoteutus, että meillä on niitä muita avoimiin palautteisiin ynnä muihin liittyviä asioita, mutta tämä on se, mistä me uskotaan, että yritykset hyötyy ihan valtavasti. Yksi iso hyöty on se, että se on sparrikaveri, ainakin meillä. Eli se, että sen avulla voit saada lisää ymmärrystä tiedosta. Sehän ei siis lisää tietoa, se ei tuota niin kuin mitään uutta tietoa, vaan se auttaa sinua ymmärtää sen tiedon. Mutta ennen kaikkea se voi auttaa sinua ymmärtää, että miten minun pitäisi tehdä. Minulla on tällaiset tavoitteet ja minulla on tällainen henkilöstödata. Ja mitä sitten? Me voit saada siitä apua, aika yllättäviäkin löytöjä.